No niin. Joo. Äsken justi aloin katsoa näitä muita NHL-pelejä ja Sebastian Aho tasotti pelin Bostonia vastaan 1-1. Sitten Tampa Bay teki justiin maalin Pittsburghia vastaan Pittsburghin kotona 1-0 ja mä katson niitä tässä samalla sivusilmällä ja pääpeli alkaa tosiaan noin tunnin päästä ja tai siis mulle tärkeä, tai siis sillä. Niin, mä testaan sen sitruunakostaa jo nyt. Avaamaton paketti. Niin kuin napalmin allekin oli. On tämmöset karkkitestailut tässä. Makutesti. Tää pitäisi olla tulisempi kuin Nalle ja tulisempi selvästi kuin tuon Lemmenkola. Siis sitruunakosta ja kaveri näitä aina hehkuttaa. Testailu. Joo, nää niinku noita selvästi tulisempi kuin napalminolla ja tollaan, mutta ei oo maultaan mikään paras, mutta tää tuntuu joku tossa kitalaa. Etu kitalaki. Etu hampaitten takana. Kyllä tää selvästi onko tulishan te onko Lemmenkola oli ihan nössö ja että maultaan tää Lemmenkola on parempi. Tää taas on tulisuudeltaan parempi, mutta maultaan ei. Tää on taas siltä väliltä. Ja ois Pittsburgh tasotti. Kuka teki? Harry. Taisi Crosby syöttää ehkä. Kuulinko oikein? Connor Sherry, joo. Sherry. Kyllä tällä pitäisi Lentsu lähteä, tai Lentsu. Joo, Rugby.
takaisulla selvästi kielenpää. Tässä ei ole mitään takakurkkujuttuja. Näihin sitruunamaisiin tunnelmiin. Tonne.